Noniin, annas tulla. Miten se soi? Tää on päätuomari kutsuttu paikalle, niin ei videoida mitään. Miltä se kuulosti tuoreeltaan? Ihan ok. Pikkasen midin potkua lisää tossa. Päivää. Päivää. Jaha, mitäs täältä löytyy? Diamond Audio. Koko setti. Okei. Ja siellä on vähän Pioneerin parempaa nuppia. Joo. Ja ei tarvii ylimääräisen johtoja vetää prossulle ja kaikki löytyy siitä. Kyllä, kyllä. Hyvää päivää. Jahas, kukas täältä löytyi? Esittele itses ja laitteista. Lainevika Porista, hyvää päivää. Laitetautsa löytyy Praxin erillissarjaa, supi, pahavistimet. Ja siellä on soittimena Alppinen F1 prossu. Soitin myös siis F1 ja konttiin noin. Haluttiin pitää sille saada tavaraa vielä kuljetettua ja kuitenkin siistillä asennuksella. Aletaan sisusta alta vielä. Noniin. Ja akku löytyy siitä virranjoon alta. Ainakin tässä haluaisin nostaa soittimen vähän paremmin käsille, kun se on tuossa on alkuperäinen paikka sille. Ja sit se on nostettu tuohon niin paljon paremmin luettavissa ja käytettävissä sivusilmällä. Itse tehty alumiinipaneeli pienellä harjaluukilla. Mä en tiedä kuinka se näkyy tästä valostuksesta, mutta siinä oli kastinsoitin ennen, mutta sitten tuli tommonen pieni löytö kisäkaverilta nyt, eikä voinut käyttää, tää oli jättämättä tilaisuutta käyttämättä hyväksi. oikein vanha rauta. Alppinen IV
505R, jonka kaverina vanha 700. Vanhoja rautoja, mutta komiasti pelittää ja kohtuu siististi saatu asennettuakin, kun on vähän modattu plasmaleikkurin kanssa tehty uutta kehysrautaa ja 6 mm vahva alumiinilevyä. Ja etupäässä on Focalin tää Fluxcardiolla oleva Erkka-sarja aktiivisena. Oon vähän hätäisesti tehnyt midi-asennukset, mutta muuten on ihan vähän viimeistelyä vaille, mutta nätisti ja nyt ainakin soi. Peilikolla myös on vielä vanhatkin dissat paikallaan, mutta ne ei ole käytössä. Tää on hyvä esimerkki, millä harrastus lähtee lapasesta. Kyösti Rakkola, kilpailen Emman tuossa Advanced 4000 soundiluokassa sekä Trunk 2 Woofer painepuolella tällaisella pienellä Citroen Saxolla, mikä on rakennettu käytännössä paineautoksi, mutta vähän panostettu laatuun myös. Koelauta rakennettu täysin uusiksi, jossa on tuohon kuuntelupuolelle tarvittavat elementit, eli 2 laajakaista elementtiä ja subi tuolla repsikan jalkatilassa. Ja kontista löytyy sitten 3,5 kiloa tehoa ja 20-tuumasta painesubia, jolla soitellaan sitten mittarille. Ja auto on muutenkin rupeaa olemaan pikkuhiljaa läpikäyty ja vähän näyttävämmän näköiseksi rakennettu. täällä? Jaha, omistaja on Joni Hirvonen ja kilpailen Emmassa Expert Unlimited luokassa ja autona on Renault Megane kaprioletti, mihin on jälkeenpäin tehty kovaa katto ja sinne sisälle on sitten tehty kaikki kojelauat ja ovet ja takatilan paneelit on tehty uudestaan ja eestä täältä löytyy kolmitiesarja. Siellä on Ground Zeroon diskanttia, keskiääntä ja midpassoa ovesta. Soittimena toimii iPad Mini ja iPad Ministä menee sitten tonne takana olevaan prosessorin signaalit ja soitinta ohjataan ratista löytyville kaukosäätimille. Täältä saa sitten vaikka Spotifysta soiteltua musiikkia. Kyllä. Takalta löytyy sitten päätteet tuolta. Eli täällä on päätteet löytyy tuolta. Prosessori on tuon takana ja
takalta löytyy 8-tuumainen sitten Ground Zeron basso. Tämmöisellä setupilla viimeistä kautta kilpailemassa muutama vuosi on jo mennyt ja katsotaan, pyritään finaaliin.